Elämme sitten sunnuntaipäivää ja tuossa lauantaina kävi niin, että kun tässä on pitkää päivää vetänyt ja syönyt ja juonut kahvia, aika sanotaan, että kahvia aika säännöllisesti ja limppareita ja muuta, niin mulla iski sitten yöllä vatsatauti ja loppumatka silloin yöllä meni melkein tuossa noita portaita hiipien, että jaksoin kiivetä tuonne omaan asuntoon ja tänä aamuna, tai se oli jo päivää, eli puoli yhden aikaa minä sitten heräilin ja sain koottua sen verran, että pääsin tuonne päättäjäistilaisuuteen. Eli eilen illalla mulla jäi näkemättä Reino Nordin, pikkusen pätkän kerkesin sitä nähdä ja sitten se illan huipentuma Erika Wiikmanni jäi kokonaan. Tänä päivänä päättäjäistilaisuus oli tuolla kello 12 alkaen. Pääasiassa tärkein viesti, minkä he yhdessä tämä johtoporukka ja juontajat lauloivat, oli laulu Vielä on kesää jäljellä. Yllättävän paljon oli porukkata, eli teltta melkein täynnä oli näitä ihmisiä vielä siellä mukana ja siellä oli yhteislaulua ja kaikkea muuta vastaavata. Näin se on iskelmäviikko mennyt ohitte. Olen saanut hyviä haastatteluja, tutustua hyviin artisteihin, ihmisiin, erilaisiin ihmisiin, ennen kaikkea tämän ohjelman, radio-ohjelman teon, joka oli tarkoitus tehdä vain iskelmäviikosta, niin venähti yllättäen ja Raija sitten antoi sille ohjelmalle nimityksen Hannun kiuruvesi. Tänä iltana vielä on semmoinen juttu, jossa nämä kaikki talkoolaiset kokoontuu tämmöiseen kello 18 karonkkatilaisuuteen, josta vielä lauletaan ja syödään hyviä ruokia ja hyviä juomia ja se on semmoinen yhteinen kiitoshetki siitä yhteisestä ponnistuksesta. Ja sitten ensi viikolla alkaa näiden kaikkien telttojen ynnä muiden juttujen purkaminen ja siitä palataan tähän normaali kesään ja normaali arkeen pikkuhiljaa. Minulle ainakin jäi hyvä mieli, mutta veto meinas loppua. Ensi kerralla täytyy pikkusen ehkä työaikaa lyhentää. Nyt se vähän venähti vähän liian pitkäksi. Ihminen on kuitenkin rajallinen, vaikka kuinka olisi intoa tehdä, niin täytyy sanoa sitä järkeä olla. Sitä järkeä, joka multa on aina puuttunut, että minä en osaa sitä kellokorttityötä tehdä. Eli minä menen aika pitkälle aina sen tunteen mukaan ja teen sen mukaan sitä työtä ja yritän niihin vastata niihin haasteisiin. Tänä vuonna oli ensimmäisen kerran meillä tämmöinen äkkiä keksitty karavaani jelppi juttu täällä ja se osoittautui erittäin hyväksi. Mä hoidin nyt sitä karavani jelppi-hommaa niiden muiden juttujen ohalle ja samalla tein vielä näitä pätkiä Radio Finlandiaan tuolla eri puolilla Kiuruvettä. Tämä oli musta kans toinen semmoinen upea kokemus, joka jää muistojen joukkoon ja oli mukava tavata erilaisia ihmisiä, yrittäjiä, kaikkia niitä, jotka ovat todella kovalla työllä pinnistäneet sinne oman alansa ykkösiksi täällä ja tehneet valtavan työn. Eli Kiuruvesi siitä lähtien, kun mä oon muuttanut täältä pois 50 vuotta sitten, on muuttunut aivan täydellisesti toisenlaiseksi Kiuruvedeksi. Ja totta kai täällä on myös puolet asukasluvusta hävinnyt tai lähtenyt pois, mutta minä uskon Kiuruveteen, sen tulevaisuuteen, ja mä uskon, että tässä tulee nousuvoittoinen kaupunki. Sen näkee tuosta laulavasta kaupunginjohtajasta. Kirkkoherra oli upea ihminen, ja paljon muitakin voisi luveta pitkän rivin, mutta he nousivat tuolla melkein jokaisessa keskustelussa esiin, että meillä on hyvä kaupunginjohtaja ja erittäin hyvä kirkkoherra.
Eli nämä asiat näin jäi päällimmäiseksi tuolta noista haastattelusta, mutta myös tämä lupsakkuus ja tämä asioiden sujuvuus täällä, niin se kaikki näkyi hienosti. Minä haluan kiittää teitä kaikkia radion kuuntelijoita niin antennin puolella kuin siellä sitten appin kautta, jotka kuuntelette, ja teitä, jotka kuuntelette Facebookin kautta ja heittää haasteen. Te ette pääse kokemaan tätä tunnelmaa Kiuruvedellä kuin ainoastaan tulemalla tänne ja näkemällä ja toteamalla, että en minä ihan höpöjä puhu. Eli kyllä tämä on mahtava tapahtuma ja sen osoittaa myös tämänvuotiset kaikki ennätykset, yleisöennätykset ja karavaaniennätykset osoittaa sen. Ja sen osoittaa myös se, että karavaanarit ovat tämän paikan ottaneet omaksi ja järjestetään täällä ensi vuonna pohjoismainen karavaanaritapahtuma, josta tulee kaikista Pohjoismaista ja Euroopasta ihmisiä, näitä karavaanareita. Ja sitten heti sen perään SF-karavaanarien juhlatapahtuma, 60-vuotistapahtuma. Ja siellä on, mä heitän karkeasti, jäseniä noin 40-60 000. Ja sen jälkeen sitten on taas tämä perinteinen iskelmäviikko, niin mä luulen, että täällä kumipyöriä liikkuu aika paljon ja ihmisiä. Ja tämä kertoo sen, että Kiuruvesi on onnistunut tämän iskelmäviikkohistorian aikana majoittamisessa karavanareiden palvelussa, että kaksi isoa tapahtumaa otetaan tänne ensi kesäksi tuolta ulkopuolelta. Minä kiitän teitä kaikkia kuuntelijoita. Minä kiitän Raijaa siitä valtavasta työstä, ja kun hän on sen mun sekamelskaisen aineiston sieltä koonnut ja leikellyt hyviä pätkiä ammattitaidolla. Kiitos Raija sinulle ja kiitos teille kuulijat. Oikein hyvää kesää teille ja nauttikaa Radio Finlandian ohjelmista siellä, missä itse kukin tällä hetkellä on. Kiitoksia.